MC Reachin studiossa tänään Eero Valanko, johon tutustuin sitä kautta, että tämä kirja, eli sponsorointi, yhteistyökumppanuus strategisena voimana oli kultasulkakilpailussa hopeasulan arvoinen. Ja vaikka mä en missään sitä mun kommenttia nähnyt, jonka mä annoin sinne raatilaisena, että jos niistä kirjoista, joita siellä luettiin, niin yhdestä oppi eniten, niin tämä oli se. Eli sen mä olisin oikeastaan toivonut, että se olisi sieltä niin kuin jostain ponnahtanut, koska sä oot valinnut niin kuin toisaalta riittävän kapeen nissin ja mennyt siinä niin syvälle, että ainakin meikäläiselle, jos ikinä pitäisi sponsorointia tavallaan työkseen tehdä jommalla kummalla puolella laitaa, niin sen mä muistaisin, että se on niin kuin, sen täytyy olla win-win. En mä tiedä, sanotko sä sitä niin kuin noin siellä, mutta sulla on myöskin pro-sponsorointi Oy, eikö niin, jonka toimitusjohtaja se on, että sä melkein niin kuin joudut niin kuin laulamaankin tätä laulua sitten. Onko se syy, minkä takia kirjankin kirjoitit? No kyllä tietysti niin täytyy sanoa, että se lähtee näistä kokemuksista tässä työssä, jotka oikeastaan juontaa juurensa jo 20 vuoden takaa. Ja sponsorointihan on nimenomaan sellainen keino, joka erehdyksen kautta oppii asioita. Ja tuntuu ihmeiseltä, että kun Suomessa kuitenkin niin sponsorointi on jämähtänyt 80-luvulle. Me tehtiin tutkimus ja ainoastaan 30% yrityksistä osaa käyttää proaktiivisesti ja strategisesti sponsorointia oikein, koska sponsorointihan on ainut oikeastaan markkinointiviestinnän keino, joka pystyy kertomaan ja osoittamaan yrityksen arvot käytännön toiminnan avulla. Ja sen takia tämä kirja on kirjoitettu nimenomaan non-siibi-periaatteella, joka tarkoittaa sitä, että ei ainoastaan itsellemme, koska on tärkeää, että sekä yritykset että myös kohteet niin oppii ja saa uusia ideoita ja oppii pikkuhiljaa proaktiivisesti itse analyyttisesti niin suunnittelemaan, toteuttamaan ja johtamaan sponsorointia. No, koska sponsorointihan ei ole yhtä kuin avustus, lahjoitus, hyväntekeväisyys, eikö niin? Ihan totta ja kyllä monta kertaa noissa yrityksissä, kun on keskusteltu asiasta, niin näyttää, että termistö on aivan sekaisin. Siellä on mainossopimuksia, lahjoituksia, hyväntekeväisyyttä, mainontaa ja sponsorointia, ne on kaikki ihan suloisesti sekaisin. Ja sen takia niin myöskin kirja kertoo nimenomaan se, että mitä sponsorointi on ja mitä sen erottaa näistä muista. Ja yrityksissä yleensä, kun keskustellaan näistä asioista, niin sitten myöskin, niin kun nämä termit menee sekaisin, niin se kieli ei ole yhtenevä ja sitä kautta niin tulee niin kuin vääriä käsityksiä. Ja nimenomaan tänä päivänä niin sponsorointi, niin se on hyvin kapea käsitteenä, mutta se kapeus johtuu siitä, että ehkä parempi sana sponsoroinnille, joka on myöskin tuossa nimessä, on tämä yhteistyökumppanuus. Se on paljon kuvaavampi ja oikeampi sana sille, koska se on tasapuolinen ja merkitsee, että se vaatii molemmilta töitä. Kenen sun mielestä niin kun yrityksessä niin kun pitäisi olla sponsoroinnista vastaava? Siis onko se, miten strategista se niin kun tavallaan sanotaan, että jos se viedään niin kun pitkälle on? Joo. Kyllä sen pitäisi olla, riippuen tietysti yrityksen organisaatiosta, mutta sen pitäisi olla markkinointi- ja myyntijohtaja, jos ne on sama henkilö, niin hänen vastuullaan. Mutta se, mikä on hirveätä katsoa, on se, että sponsorointia edelleen tehdään niin hyvä veli tai hyvä sisko -periaatteella. Ja se on yleensä yrityksen johto ja yrityksen hallitus, johtokunta, jotka sitten tekee näitä päätöksiä, vaikka voin väittää, että useimmilla ei ole minkäänlaista kompetenssia tehdä niitä päätöksiä. Et kyllä se on niin kuin markkinointi-myyntijohdon vastuulla vetää niitä projekteja, mutta myöskin niin kuin sisäisesti myydä, eli presentoida johdolle ne, että näin me ollaan päätetty tehdä. Joo, että tänä vuonna kulttuuria, ensi vuonna urheilua ja sitten taas kulttuuria, ja nythän oli sen urheiluvuosi, eikö se vähän näin mene? Joo, no tämä on se nimenomaan tämmöinen vanha-aikainen kapea käsitys sponsoroinnista. ja tänä päivänä, kun se ei ole nämä kaksi ainoastaan, vaan tänä päivänä on tieteet, oppiminen, koulutus, viihde,
yhteiskuntavastuu, jonka hyvät yritykset, jotka osaavat yritykset, jakaa jo kolmeen, taloudellinen, sosiaalinen, ekologinen vastuu, joita kaikkia tarkastellaan sponsoroinnin suhteen eri osa-alueena. Oletko nähnyt nyt viime aikoina niin kuin hyviä esimerkkejä siitä, miten sponsorointi on tehty niin kuin tyylikkäästi kautta niin kuin strategisesti niin kuin tavallaan molemminpuolisesti niin kuin toimivana? Mä vastaisin tuohon niin, että tänä päivänä sponsorointi on niin monimuotoista ja ne on niin mutkikkaita nämä järjestelyt siellä takana, joka todella on sponsoroinnin haaste tänä päivänä, että me ulkopuoliset, jotka tarkastellaan jotain tiettyä projektia, niin ei nähdä kuin se meille tarkoitettu jäävuoren huippu. Eli ne todelliset tehot, koska sponsorointi on investointi, jonka on tuotava lisäarvoja siihen liiketoimintaan, niin ne yleensä jää meiltä niin kuin näkemättä. Joo, eli mä itse niin kuin tavallaan mun silmät pysähtyi tässä just yksi päivä Ateneumin eteen, jossa on tietysti Picasso oli merkittävä näyttely ja nyt on uusi näyttely, niin siellä tavallaan ei puhuta sponsoroinnista, vaan siellä niin kuin se puetaan yhteistyökumppanin nimikkeen alle, mutta sponsorointiahan se on niin kuin jollain tavalla käsitettynä. On. Se on esimerkiksi kohteellaan hyvin paljon erilaisia järjestelyitä ja tasoja näissä niin sanotuissa yhteistyökumppanuuksia. Niitä kutsutaan eri nimellä. Onpa hopea, pronssia ja kultakortteja ja kaiken näköistä. Eli monta kertaa niin täytyy olla varovainen varsinkin kohteen puolelta, että niin kuin todellakin se tarjoama ja status vastaa sitä, mitä niin kuin yritys luulee saavansa. Ja tämä myöskin on hämärtänyt aika paljon sitä käsitystä siitä, että sponsorointi olisi niin kuin proaktiivinen yrityksen puolelta. Mennään näihin tarjouksiin, jotka on niin kuin näitä viime hetken tarjouksia, jotka saa muka pienellä rahalla, ja jos nopeasti ehtii, niin saa sen homman. No. Minkälaista palautetta sä oot saanut kirjasta? Paitsi hopeasulan. No sanotaan niin, että ensinnäkin se palaute yleensäkin siitä työstä, että joku ja jotkut kertoo sponsoroinnista, niin ennen, ja se oli yksi osa sitä päätöksentekoa, minkä takia mä päätin kirjoittaa, oli se, että tuli niin kuin asiakkailta, yrityksiltä, alihankkijoilta, opiskelijoilta niin kuin kyselyitä, että mistä sponsoroinnista voisi niin kuin lukea lisää. Mä totesin sen, että ei 7-8 vuoteen ei ole kirjoitettu. Et jos kirjoitan, niin kirjoitan sitten laajan ja kattavan, joka antaa molemmille niin kuin faktaa. Ja sain kuulla nyt niin kuin jälkeenpäin palautteena muun muassa Hillet Nolton, joka oli tutkinut asiaa, niin heidän mukaansa niin tämä on toisiksi laajin maailmassa kirjoitettu kirja-aiheesta, että Kanadassa kuulemma on ykkönen. Okay. Samoin myöskin niin kun, näitä palautetta, niin kyllä niin kun ihan täytyy sanoa, että 95% niin se on ollut erittäin positiivista. No niin, mutta mun mielestä kun tämän kirjan lukee, siis Eero Valangon kirjoittama kirja Sponsorointi, yhteistyökumppanuus strategisena voimana, niin rupeaa katsomaan tavallaan sitä viestintää, joka niin kuin on sponsoroinnin yksi ilmenemismuoto ihan eri tavalla ja rupeaa miettimään, että mitenköhän tämäkin niin kuin vyyhti yhteistyötä oli rakennettu. Ja itse kun on urheilija, niin sitä tulee niin kuin mielellään seurattua sitä, että kuka on olympiakomitean olympiaanin mittaisella sopimuksella mukana. Että kiitoksia Eero, kun ehdit tulla tänne studioon ja vielä kerran onnittelut hopeasulasta ja ennen kaikkea siitä nyt sitten, että se hopea sija on ilmeisesti nyt sitten maailman toisiksi laajin katsonta sponsorointiin ja täytyykin ihan käydä googlaamassa, että kukahan se ykkönen on, mutta kiitoksia kun kävit tästä eteenpäin. Joo, kiitoksia oikein paljon ja niin kuin sanottu ja tuolla lopussa myöskin sponsoroinnin tulevaisuus, sillä on mahtava tulevaisuus markkinointiviestinnän keinoina, joka voidaan niin kuin laajentaa koko niin kuin markkinointiin ja viestintään, että siinä mielessä erittäin tehokas ja kun haetaan kilpailukykyä nimenomaan, niin se on yksi sellainen kilpailukyky, joka niin kuin yrityksellä niin on mittaamattoman arvokas tulevaisuudessa. Näin me mennään eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos.